Kilpailussa mukana Ramirent. Kotikatsomon eväät tarjoaa Kotipizza. Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfin suomenmestaruuskilpailuta kesältä 2021. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. Terve terve ja takaa ysin parihan tässä painetaan. Etuysi oli siis oikeasti niin SM Frisbee Golfia kuin vaan voi olla. Aivan kyllä. Mahtavia heittoja oli siellä täällä. Kaksi eagleä saatiin nähdä ja niin kuin tuosta nähdään, niin meillä on enemmän vihreitä kuin mitään muuta väliä tuossa. Pitää paikkansa ja kenellä sitä eniten on? No Väinöllä. Kyllä. Väinö on aloittanut aivan fantastisesti tämän Friba SMit ensimmäisen kierroksen ensimmäistä 9 väylää 8 alle. Aivan mieletöntä tekemistä. Joo, ja minä niin jännityksellä odotan takaa ysiä, koska täällä on muutama vähän kinkkisempikin väylä, että ei ihan pääse välttämättä tämmöiseen vastaavanlaiseen birdifestariin. Aivan, aivan. Ja mielenkiinnolla nähdäänkin sitten, että kuinka nämä meidän videoitavat huippupelaajat tässä sitten pystyy vastaamaan näihin takaisin haasteisiin. Ja juuri kun tuossa pääsin puhumasta birdifestareista, niin meillä olisi tässä sitten heti tarjolla yksi semmoinen edessä, eli väylä 10. 150 metriä par 4 on aika lyhyt näille kavereille. Ja pieneen alamäkeen vielä. Pieneen alamäkeen, kyllä. Eli todennäköisesti tulemme näkemään ainakin yrityksiä ottaa tästä kakkonen. Kyllä. Eli aika pehmeä nelonen on tässä par lukemana. Ja tarkoituksena on tosiaan varmaan kaikilla näistä pelaajista yrittää saada eagletä. Joo, se pitää paikkansa. Katsotaanhan mitä Väinö meille tarjoilee. Pikkusen matala. Mutta oikein hyvä linja on ja ryömii hyvin tuossa keskellä tuota väylää ja sieltä pääsee kuitenkin jo yrittämään. Siinä oli tuommoinen puolen metri erhe, että oltaisiin oltu. Joo. Ei ollut tehot kohillaan, ja, tai oli tehot kohillaan ja kaikki suunta eriomainen. Puoli metriä. Joo. Ja toisena heittovuorossa on Juho Parviainen. Juholla oli aika vaikea alku. Vakautta. Mutta onnistui kuitenkin hyvin pelaamaan tuossa etuisin lopun ja nyt tässä pääs todella hyvään paikkaan yrittämään sitten eagleä tähän heti takaisin alkuun. Joo, ja sitten on meillä kaveri, jolle tämä mitta ei ole kyllä ongelma. Joo, Kristian Kuoksa heittää tunnetusti aivan valtavan kauas. Nyt tässä on potentiaalia päästä näyttämättä, kuinka se kori tätä löytyy. Eikä tarvi heittääkään ihan kamalan kovaa. Ai. Vähän linja heitti sivuun. Naksu oikealla oli tuo ja muuten oli kyllä hyvä veto. Joo. Mutta hei, kaikki kolme on silti todennäköisesti jonkinlaisella putilla. Joo, ja siis hyvin helppoja birdie on tarjolla noilta paikoilta. Nimenomaan. Ja viimeisenä heittovuorossa meidän kuopiolainen Niklas Anttila ja Niklashan löytää tästä kanssa väylän kyllä aivan erinomaisesti ja no niin nyt, se on ringissä. Se on ringissä. Ei paljon ilmekään välähtänyt Niklaksella tosta. Joo, ne kaikki taitaa tätä pelata ihan rehellisesti kolmosen. Aivan. Eivätkä niinkään ajattele, että eagle-väylä. Ja kauimmana on tosiaan Väinö ja Väinöllä on matkaa tuommoinen 30 metriä melkein. Aivan kelpo yritys, pikkusen jää matalaksi, mutta laiteosuma ja nostobirdi on aina kuitenkin nostobirdi. Kyllä. Ja vähän oli siinä Kuoksella tavaraa eessä, että eipä muuta kuin nostobirdi sinnekin. Kyllä. Ja kolmantena puttamassa Juho Parviainen.
pitkä keskittyminen. Todella matalasta asennosta lähtee tuo Juhon putte. Joo, kyllä on tuommoinen, se on kuin nosturi konsanaan tuossa. Ja viimeisenä sitä Eagleä laittamassa. Tosiaan 9,5 metriä matkaa korille. Niklas Anttila. Kyllä. Yes. Hyvä Eagle. Ja sillä saatiin välittömästi yksi stroukki heittua, muuta heittuutta kohtaa. Kyllä. Ja luvassa on siis toisin sanottuna star frame. Oho. Ei. Oliko se oli jo toinen lapsus Kristianilta? Ei tai kaksi edes riittääkään. Nyt on kyllä paha. Harmi. No silti heitto pääs neljälle. Silti. Niin. Mutta joo, kyllä Kristianin, niin vaikka ollaan tuossa lähellä, niin ei siinä ole kiire. Niin, just näin. Ja tilannehan nyt on se, että Väinö on tosiaan 9 alle ja kaikki muut tässä heittuussa on 3 alle. Joo, sinne ne on vaan kivunut joka ukko kuitenkin ihan hyvälle miinukselle. Ja Väyliä on vielä jäljellä. Ja Väylistä puheen ollen, Väylä 11. Joo, tämä on Virpiniemen siis oikein jalokivi. Selkeästi koko radan helpoin Väylä. Ja tässä jos joka ukko ei ole puttaamassa Pirkkoa, niin kyllä silloin on niin kuin epäonnistuttu ja aivan varmasti hävitään heittoja kaikille. Taas pelata toiseksi vaikeampana tässä ensimmäisellä kierroksella ja pitkälti yli vitosen oli keskiarvo tässäkin. Joo, 194 metriä tikkusuoraa ränniä. Voitte kuvitella, että... Ja ylämäkeä. Ja ylämäkeä, että kuinka helppo tämä sitten nyt oikeasti onkaan. Siinä Niklaksella otti puuhun, kuten niin kovin monella muullakin tässä, mutta sen verran väkevästi potkaisi tuonne vasemmaan, että saattoi päätyä tuonne polulle, jokahan tässähän ei autteen elämällä kuitenkaan ole. Minä en tiedä, se menisi jo niin kuin jonkin sortin. Niin... Se on sadistia. Joo, se oli sadismin puolelle mentäisi siinä. Että... Väylä kävi ihan tuuri tuossa, että otti puuhun ja jäi keskelle Väylä. Siitä vielä pystyy paarin pelaamaan. Joo. Minua tässä... Herra jestas! Se oli menossa pois läänistä. Parvianen yritti siinä hyssellä korille. Mitähän siinä? Apua, se aivan kamala. Hyvä. Joo. No, eipä siinä. Oli liimaset näpit. Ja Kristian taas ei ollut liimaset näpit. Ei ollut ollenkaan. Aivan liikaa taas sitten vasemmalle. Ja nyt ollaan mittavien vaikeuksien suolla. Hyvin sanottu. Suolla ollaan. Että. Mietit, että tuossakin Parviainen on noin 0,5 metriä Väylältä ohit. Ja aivan hirvittävässä paikassa. Nyt Juho on tuon jälkeen todella paljon Väylältä ohi. Mutta siltä tavalla sitten voi päätyä tosiaan tuolle lenkkipolulle, mikä taas on jollakin tavalla pelattavissa. Kristian kääntää todella paljon ylitä, mutta ei osu mihinkään. Ja päästiin tielle. Sinne ei varmasti aiottu, mutta ei varmaan harmita, että se on nyt siellä. Joo, tyytyväinen luulen, että on. Väinöllä on tosiaan keskellä Väylää. Avaus ja tästä pääsee mahdollisesti tuonne jopa mäen päälle heittämään, jos vaan oikein hyvin onnistuu. Eipä onnistu. Puuthan sieltä löytyy ja no, siinäpä näette, että mitä tarjoaa Virpiniemme jalokivi. Aivan. Itkua ja hampaiden kiristystä. Joo, kyllä. Ja sitten lähtee Juho hakemaan tuommoista maailman isointa Anheuser-rystyheittoa ja sillä päästään jo semmoiselle paikoille, että tosta voi ehkä jopa yrittää puttia. Se pääsemme kohta näkemään. Tämä on niin julmettu tuo Väylä, että ne, vaikka oot sanotaan 30 metrinkin päässä korista, niin vielä on hirveästi puita edessä. Ja puista puheen ollen Niklas Anttilan kakkosheitto ottaa puihin ja se jää kuitenkin sen verran lyhyelle tosta, että tosta uskallan jo Niklakselle luvata paari. Joo, katsotaan miten käy. Ennenkin ollaan kyllä toki väärässä oltu. Useamman kerran. Että. Kerran luuli olevani väärässä, mutta erehdyin. Kristianilta. Tuo taivas rolleri. Hyvä heitto sinne korille päin. Ja Väinöllä on tällä luvassa. Niin. Ei mitään. Ja kuinka paljon ollaan sivussa Väylältä? Ei juuri ollenkaan, mutta
Siitä tiukimmasta mahdollista välistä ja varsin ja hyvin onnistu. Mutta puuhu osuu ja vielä on matkaa korille siitä. Joo. Joo, no tämä tapa tiivistää, kun Juho tässä itsensä tiivistää tuohon puitten väliin, niin aika hyvin tätä väylää. Että. Juholla ei ole toinen tuommoinen samanlainen taivas, vai kolmas samanlainen taivas rollari heittää tuonne. Joo. Mutta väneillä on tosiaan mahdollisuus palata tässä jo korin alle. Joo, siis väneillä on mahdollisuus paariin. Eikö tämä ole väinen, ei ku. Olisiko tämä neljäs heitto? Tämä taitaa olla jo neljäs heitto. Tässä on ihan tämmöinen pieni haaste jo pysyä niinku heitoissa mukana, kun kyllä siellä pitkin mehtiä mennään. Ja vielä niin laajalla alueella, kun tässä itse pelaajat päätyy tuossa, osa tuonne vasemmalle polulle ja osa sitten tuolla varsinaisella niin sanotulla väylällä. Mutta niin kuin sanoin, niin tässä siis Niklas on melko lähellä, mutta tuossa no, on vielä... Tuon pöydiputti. Oho, oho, oho. Huikea yritys oli. Oli, tuo. Oli, oli. Siellä on, siellä on oikeasti tosi paljon vielä puita eessä. Että. Kristianilla on tässä kanssa tuommoinen 20 metriä suunnilleen ja ylämäkeen pitäisi pelata. Aika hyvä yritys, mutta siihen se alle meni. Joo. Ja sitten Juho heitti tosiaan pitkäksi tuo edellisen heittonsa ja nyt sitten pitää miettiä, että miten täältä tämä pulma ratkaistaan. Voi oikeastaan kysyä, että miten se kiekko tuonne edes pääsi? Ei ainakaan tuota reittiä. Ei, ei ainakaan tuota kyseistä reittiä. Haastava väylä on ollut Juho tannut kaikille. Tämä on aivan kaikille vaikea. Mutta sieltä saa kuitenkin putin sisään. Joo, tuplapokilla selvittiin. Tämä väylä, varmaan aika semmoinen rehellinen vitonen on. Joo, ei tässä, että jos tällä virpinimessä muutamalla väylällä se par lukema on pikkusen yläkantti, niin tässä ei ainakaan ole. Joo, tässä ei kyllä ole. Siinäpä pojat nostelee kiekot vaan pois ja varmaan mahdollisimman nopeasti tahtoo vaan ajatuksista tämän väylän ja siirtyä seuraavalle. Että. Tälle väylle kuitenkin saatiin tässä ensimmäisellä kierroksella 7 birdia. Joo, kyllähän se nyt ihan mahdollinen on tuossa, jos onnistuu pysymään väylällä. Joo. Se on vaan niin, se on niin julma, jos joutuu väylältä pois ja tässä nähtiin, kuinka siinä käy. Joo, ja itse asiassa nyt kun tuossa aiemmin sanoin, niin 4,8 oli tässä keskiarvo heitolla. Joo. Eikä paljon helpotu, tai jonkun verrankin helpottu, mutta on vaativa väylä tämä. Ja tässä dronekuvaka ei aivan kerro sitä, kuinka paljon se heittää ylämäkeä, mutta 116 metriä on pituutta ja nousua on tosiaan 6 metriä. Joo, ja tähän on jätetty todella ilkeästi muutama puu tuohon keskelle väylää, jotka ne tekee siitä linjasta hyvin tiukka. Hyvin, hyvin tiukka. Ja tämä on... Osaatko sieltä Arttu sanoa, onko millä tuota niin, niin vaikeusasteella, onko tämä radan kolmanneksi vaikea? Olet aivan oikeassa, kolmanneksi vaikea väylä. Näin minä arvelin. Mutta tota, ei silti pelaa paljonkaan ylitä paari, eli 3,2 oli tässä ensimmäisellä kierroksella. Joo, tässä keskiarvo. Tästä... erittäin haastava parko. Ai. Se ei ollut huonoin mahdollinen puolustus. Ei ollut, ei ollut. Tuosta jos olisi potkaisut tuonne oikealle puolelle, sieltä olisi ollut paljon vaikeampi palata tuonne korille, mutta tuosta kun se pomppasi tuohon vasemmalle, niin sitä on kuitenkin ihan saatavissa tuo. Tätä voi palata sekä rystyllä että kämmenellä. Joo, molemmat on ihan tuota ne, ai kun lipsahtaa taas Kristianilla vähän. Molemmat on ihan kelpo siis ratkaisuja tähän, tai valintoja, että ne kämmenellä pitää heittää vähän ylikääntävää ja taas tuota rystyllä pitää jonkin sortin flippi saada siihen kiekkoon, että jos korille halutaan. Ja Juho näyttäkin me, että tämä käämen vaihtoehan tässä sitten hienosti, kun siitä puhe olikin. Tämä kääntö on aivan liikaa ylitä. Nyt ei ollut oikein koko konkkaronkelta, niin oikeastaan yhtään semmoista, sanotaanko, kelvollista avausta. Ei likikään. Ja ensimmäisenä lähärejä hakemassa Väinö, ja Väinöllä on tietenkin siellä putterikourassa ja hyvä lähestymisen. Joo, siihen vähän sivuun mentiin, mutta ihan hyvä ole. Ja niin kuin nähdään, Juholla on 49 metriä korille tuosta vielä
kakkosheittoa ja vähän hankalasta asennosta joutuu heittämään ja pitää toivoa, että ei lyö kättä mihinkään tässä matkalla. Onpa todella hienosti onnistunut heitto. Joo, siinä heitettiin todella alivakaata putteria, eli omegaa. Joo, luultavasti. Kyllä. Juhon tuntia. Ja Christian pääsee nyt sitten tosiaan ihan hyppyputtaamalla tekemään tuota lähestymistä ja siihenpä se rinkin hyvin tukevasti lähelle koria. Joo, siinä on hyvä rinki silleen, että se on aika hiekkainen, että kiekko kyllä tyssää siihen, mihin se laskeutuu. Ja sitten Niklaksella on tämmönen pitkä ylämäkiputti tässä. Eikä tainnut olla Niklaksellakaan erityisiä yrityksiä tuossa saada sitä kiekkoa koriin. Joo, piti vaan naputtaa korin luokse. Väinölle jäi vähän puttia, mutta onkohan nämä nyt tässä kyseisellä kierroksella Väinölle minkäänlainen ongelma? Ei, tietysti tuo ympäröivä vesisade tekee tuosta kiekoksesta kiinni pitämistä vähän haastavaa, jos pääsee kädet ja kiekot kastumaan ja sitä kautta kädet sitten kuivumaan siinä välissä. Ja kyllä. Näin, tekee kaikki tuommoiset asiat elämästä vähän hankalampaa tulla radalla. Ja nostopaarit jokaiselle tästä. Kolmonen ei tällä väylällä tosiaan suuresti ketään tiputa tästä kärkijahdista. Ottaa huomioon, että väylälle tehtiin ainoastaan 11 birdia ensimmäisellä kierroksella. Joo, tää on juurikin vaikea par kolme ja sinänsä mukava, että Pirkolla yleensä voitat. Niin, kyllä. Väylä 13 sen sijaan ei ole aivan niin vaikea, mutta tässäkin on melko niukka tämä aukko, jossa pitäisi päästä tässä kohdassa läpi. Joo, siis se on, minusta tuntuu, että nyt tätä väylää kun täällä on tehty, niin se muistettiin tehdä tuohon noin niin kuin 80 metriä. Ja sitten, että unohdettiin, että piti vielä se loppumatka tuossa saada jonkinlainen väylä aikaiseksi. Mutta tämä on kuitenkin ihan saavutettavissa. On kyllä, mutta siinä ehdottomasti tarvitaan pikku tuuria, sillä Niklas tässä näytti juuri, että miten se siis tapahtuu. Ei osuta noihin puihin. Joo. Suurin osa varmaan heittää tuonne yliten, niin ei tarvitse pelätä tätä ensimmäistä ränniä tuossa ollenkaan. Ja sitten toivotaan parasta. Joo. Tässä ei semmoista rehellistä linjaa oikein tuonne korille ole. Väinö pelaa väylää pitkin varsinaisesti ja no, 8 metriä taakse. Siinä näytti näytti ihan rehelliseltä linjalta korille. Joo, kyllä. Hyvä heitto. Sitten. Aika huikeat itse asiassa. Kaksi kappaletta on siellä jo ihan ringissä puttailemassa. Kristiankin pelaa tuolta kaiken yli. Ja varmasti kiekko sakkaa ja sinne haiseri. Ai hitto, se on tuonne puuhun ja se jäi sinne. Kuoksan kiekko on tuolla puussa. Jaha. Käykäs joku hakemassa sieltä. Joku käy sen sieltä nopeasti kiipäämässä. Tosin näitä Virpiniemen tuulissa, niin se ei sillä varmasti varttia viihe kyllä. Joo, minäkin luulen, että ei kauaa siellä ole. Juholla oli vähän, näytti tuommoiselta pieneltä lipsahukselta, mutta keskellä väylää. Matka on varmaan 60 metriä vielä korille tuosta, missä Juho on. Siellä yläpanta näkyykin. Ihan on hyvän näköistä linjaa kuitenkin tarjolla. Joo, ihan reilusti on tilaa. Näissä heitoissa Juho on ollut erityisen hyvää tällä kierroksella. Ja erityisen hyvä oli myöskin tämä heitto. Kyllä. Liki sisään. Ei ollut kaukana, että olisi uiskennut tuolta vielä korin pohjalle. Ei ollut paha. Ja siitä jatkaa siis kuoksa suoraan alapuolelta jatketaan tämmöisessä tilanteessa, jos kiekko jää puuhun. Ja ei ole tätä tämmöistä 2 metrin sääntöä voimassa. Niin ja vaikka olisikin, niin silloinkin jatketaan alapuolta. No silloinkin jatketaan alapuolta, kyllä. Joo, ei tarvi sieltä puusta heittää. Kyllä, mutta sitten jos tosiaan 2 metrin sääntö olisi voimassa, niin siinä tapauksessa siitä jatketaan rangaistuksen kerran. Kyllä. Ja Väinön birdie putti totutusti sisään. Joo, ei se oikeastaan ole mitään nyt tuo yksi lapsus sille 11 väylällä, niin ei Väinön tahti ole hidastunut ollenkaan. Niin, eikä se. Näistäkään peleistä kukaan ei sitä 11 odota saavansa niin kuin vihreitä kortteja. Joo, ei siellä varmasti. Kaikki haluaa siihen paarin. Se on ihan selkeä homma.
Ja sitten Niklaksen birdie-putti hyvin läheltä, eikä minkäännäköistä ongelmaa. Joo, ja noin se vaan, että Niklaksen alku näytti hyvin vaikealta, mutta sielläpä ollaan jo miinus neljässä menossa. Oikein hienosti. Ja Juholle paariputti jäljellä. Ei minkäännäköisiä ongelmia siinä. Kaksi birdiä, kaksi paaria tältä väliltä 13. Varmaan aika lailla jopa paremman puolella, no niin kuin keskivartalot voi nähdä. Joo, kyllä. Ja noinikkaa, kiitoksia yhteistyökumppaneillemme. Väylä 14 on aika tämmöistä, sanoisinko, tilavampaa kangasmetsäheittelyä. Täällä on mäntyjä, mutta niitä on vähän harvemmassa kuin tuossa aiemmilla muutamalla väylällä. Ja siellä on monennäköistä heittoa. Tarjolla voi heittää kämmentä, voi heittää rystyä, voi heittää upsilla vaikka avauksen tässä tai kakkosheitonkin. Ja väylältä 14 voidaan varmaan tältä porukalta näyttää odottamaan taas birdiä. Joo, kyllä tämä on ihan rehellinen birdiväylä. Tässä on, minä mielenkiinnolla otan, että ootan, että lähteekö ne sitä pelaamaan ihan tätä rehellistä suunniteltua väylää pitkin porukka vai tätä näin. Eli rohkeasti vaan haastamaan puita tuonne. Aivan. Siinä Niklaksella pikkusen käänti liikaa ehkä tuo kiekko ja sitä kautta päätyi sitten tuohon puuhun, mutta linja oli sinänsä aika kiehtova. Joo, siis siinä, että ne Väinö selkeästi lähtee tähän pelaamaan niin sanottuun tähän sviittiin, kyllä, josta sitten jatkoheittoa lähdetään korille. Mutta tuosta läpi tosiaan, kun pelaa, jos hyvä tuuri käy, niin voi olla lähellä enää semmoinen hyvin lyhyt lähestymisheitto. Christian on pelannut tätä väylää varmasti monesti ja pelaa tuollahan sweet spotteja kohti. Oikein nätti haiserheitto sinne. Ei oikein, eikä asu mihinkään. Joo, se oli hyvän näköinen suoritus. Sitten vielä Juho. Samanlaista, eli ihan pojat pelaa siis rehellisesti. Niklas yritti vähän huijata ja se sitten kostautui. No jää nähtäväksi, kuinka paljon kostautuu. Jos riittävän pitkälle menee sinne tai joku väylä löytyy, niin siitä vielä voi korille hyvinkin päästä. Joo. Christianilta melkein onnistui todella komea heitto, mutta kyllä tuollakin putille päästiin. Joo. Ja onhan tässä Niklaksella monta puuta välissä, mutta on sinne kyllä tilaakin. Joo. Katsotaan, että ne, onko riittävästi. Liian matala heitto. Kyllä. Liian matala. Hienosti linjaa. Joo. Hyvä kulma. Kaikki kunnossa paitsi korkeus. Ja sitten Juholla on tässä tämmöinen kanssa käymäheitto kakkosena tarjolla. Varmaan tuosta isointa aukkoa pitkin ja ylikääntävää heittoa. Pakotettu Anheuser, joka palauttaa sieltä. Ja oliko sama puu, mihinkä Christian osui? Kyllä. Hyvin näyttää napsivan tuo puu siellä. Kiekot pois. Siinä on aika matalalla itse asiassa oksat. Että niin tuo, tuonne greenille on haastava päästä. Ai. Oho. Vähän ensimmäiseen mahdolliseen puuhun. Ja okei, tämmönen, olisiko ollut kierroksen ensimmäinen oikea virhe väliltä, että ne. No tässä on vielä hyvin mahdollisuutta paikata tää. Siellä on tilaa heittää tuommoinen haiser, joka skippailee sitten siihen rinkiin. Ja eipä tästä nyt sitten Väinö varmaan paria hatsun paataa kuitenkaan. Joo, kyllä tuo niin. No, noihin siinä käy. Yksi virhe kostaa yhden heitoa, että se on lajin henki yleensä. Joo, ja sitten nimenomaan esimerkiksi tällä väylällä, niin se ei tee useamman heitä hallaa kuitenkaan. Joo, toisin kuin että jos oltaisiin tällä 11 väylällä. Esimerkiksi, joo. Jaha, Juholla kyykky puttia ja hyvä yritys, se oli birdie putti kuitenkin. Joo, tosi hyvä haku oli. Ja Christianilla on kanssa tämmönen varmasti 14 metrin ainakin pieneen ylämäkeen vielä. Aika kova saa putata tässä. Ja onko siinä vielä vähän. Ai. Osuu pikkusen ketjuihin, mutta ei ole aivan keskellä. Joo, se viimeinen tökkäsy puuttu tuosta putista. Ja no, sillä nostellaan paari pois, eipä siinä sen kummempaa. Eikä Väinönkään puu osu, mutta se ilmeisesti maksanut kuitenkaan
ei maksanut enempää, kun kaikki muutkin pelaa paarin tähän. Aivan. Tässä väylällä itse asiassa keskiarvo oli tasan 4. Joo. Näin ensimmäisellä kierroksella. Väylälle 15 taas sen sijaan voidaan odottaa Birdie Festia. No niin, se onko väärässä, jos se on radan helpoin väylä? Se on radan toiseksi helpoin väylä. Ai on? Se on väylä 10, on pelannut, se on se par 4, niin se on pelannut vielä helpommalla. Vielä helpommalla. No joo, voin, ehkä se on tosiaan, siinä on kyllä antaa niin paljon anteeksi, mutta ei tämä seuraava väylä. Eli kunhan tästä nyt pääsemme Niklaksen kävelyt hoidettua alta pois, niin pääsemme tähän väylälle 15. 70 metriä, tilaa on reippaasti, ja mikä parasta, kori on sijoitettu tuommoiseen kuoppaan, että vaikka vähän heität ohite ja vaikka vähän menee sivuun, niin se yleensä pyörähtää siihen korin juureen. Kyllä. Ja tässä ihan putteriheittoa varmaan kaikilla. Vaikea uskoa, että niin, ellei nyt tahtoisi maailman parasta heittoa, eli upsia heittää. Sitä ei yleensä putterina tehdä. Ja Niklas näyttää heittävän aivan täydellisesti tämän. No, puuosuma silti ringissä. Voimme olla eri mieltä siitä täydellisyydestä tuossa, mutta ne. Ihan hyvä heitto putilla ollaan pitkällä toki, mitä ei varmasti Niklas tällä päällä halunnut. Oho. Oho. Väinöllä oli tosi myöhäinen irrotus kiekosta ja nyt päädyttiin aikaa kauas korista tuossa. Korin mitalle toki, mutta. Joo. Yllättävä virhe. Joo, siis hyvin erikoista ylipäätään, että ne siinä Väinö ja Niklas molemmat vähän teki tuommoisen pienen möhläyksen. Joo. Juholla on oikein erinomainen heittäjä. Juho on tosiaan tätä putteria tänään heittänyt kyllä hyvin. Joo, se oli kyllä odotettavissa, että niin näin pääsee käymään. Ja meillä näköjään siinä kuoksa heitti niin nopeasti, että kamerat valitettavasti ei kerinyt mukaan. Joo. Se on tuo sulin nopeus on sen verran hidas noissa. Joo. Ja ensimmäisenä puttaamassa Väinö Mäkelä ja sinne korin pohjalle. Ei ole taas mitään ongelmaa. Niin, Väinö. Tässäpä näin. Niin. Se selkeästi taas epäonnistunut heitto. Joo, mutta putti olisi laissiarvoinen suoritus. Ei se auta kuin vaan muuta kuin pitsoa naamaa. Om nom. Sitten seuraavana Niklas Anttila. Katsotaan, päästäänkö tästäkin pizzalle? Ei päästy. Ei päästy tällä näin. Nyt joutuu Niklas lähtemään nälkäisenä siitä. Ja kyllähän se keljuttaa. Kyllä se keljuttaa. Kristianilla on ollut tosiaan erittäin hyvä avaus. Ollaan ringissä ja sieltähän sitten birdie junan kyytti. Ja Juholla on tosiaan ihan vaan pelkkä muodollisuus. Joo. Kyllä minä sanon, että ne, jos olisi ollut tämmöisiä 70 metri putteriväyliä tämä koko kisa, niin tuo Parvianen olisi nyt 18 alle. Nimittäin niin hienoja on ollut hänen lähestymiset. Ehdottomasti. Ja jos äsken oli putteriheitto, niin tässä ei varmasti kukaan heitä putteria. Joo, tämä on 110 metriä, joka on nyt normaalisti. Sitä ajattelee, että no, ehkä se on midaari, ehkä se on väylädriveri. Ei, tässä heitetään driveri ja se heitetään kovaa. Joo. Nyt ei ole 12 metriä nousua, se on tuommoisen tavallisen lipputankoon vähän korkeampi heitto. Joo. Ja Heiserissä pitäisi käytännössä heittää tai tämä pitäisi saada vähän fleksaamaan, mutta lopuksi se pitäisi kuitenkin vasemmalle päätyä tälleen niin kuin oikean käden rystyheitteenä. Joo, tämä hyvin pitkälti riippuu niin kuin pelaajan tehoista, että minkälaista linjaa tähän pystyy hakemaan. Väinölle kippaa vähän liikaakin ylitennettä. Joo, se. Herranjestas. Onpa sehän vakaasti feidaa sinne ja nyt ollaan sitten korin takana ja tässä on ylämäki puttia tarjolla Väinölle. Ei täysin mahdoton, mutta aika kuumottavaa on pelata tästä. On. Haastava putti on tiedossa, mutta hirmu hyvä heitto oli. Joka tapauksessa, vaikka meni vähän pitkäksi, sillä se on ehkä huono kiekkovalinta mahdollisesti. Joo. Vakaampi kiekko olisi ollut sille sopivampi tässä. Ja hetkinen.
Tosta noin. Tää. Vetäisikö kuoksa ihan vaan tuommoisella puhtaalla? Korkealla tyhmällä haiserilla. Joo. Mutta eihän tuommoista voi heittää. Tuo oli niinku vasta tasamaalla semmoista 160 metrin heittoa. Aivan varmasti. Huikea heitto oli kuoksalta. Nyt siellä kaikki pikkupojat kotona. Me ottakaa kiekko käteen. Mä ette tuonne väylälle ja kokeilette heittää tuon kuoksan heiton. Todennäköisempi on kuitenkin tuo Parviaisen lopputulema. Joo, se varmaan se varma on lähempänä. Ja Niklas heittää kanssa. Hienosti nousee pystyyn ja lähtee liitämään tuo kiekko. Ja sinne jäi kuitenkin varmaan ringin ulkopuolelle, vaikka ei osu linjaa hyvin. No en tiedä, voi saattaa olla just ja just ringissä. Että ne ihan, se on silti hurja putti, varsinkin jos tuolla tuulee. Nyt kyllä. Ei kuvaa kerro, mutta ne, jos siellä käy tuuli, niin tuo on tosi pelottava paikka putata. Juholla ei ole paljon muuta tehtävissä tuolla, kun yrittää vaan päästä mahdollisimman lähelle korja tällä kakkosheitolla. Ja tilahan siinä näyttäisi olevan. Siinä on tuommoinen yksi käppi, mikä pitää osua, ja se on niin lähellä, että se ei oikeastaan ole edes tielle. Ja noinikkaan. Eipä siinä mitään. Otetaan pari pois ja siirrytään seuraavalle väylälle. Niklas, kyllä se on siinä justiin rajoilla ja hirmu hyvä putti, mutta kun alhaalta tullaan kori ylälaitaan, niin vaikea se on joskus saada sinne jäämään. Kyllä, varsinkin jos on ihan yhtään vasemmalla, niin sitten se on automaattisesti pihalla. Katsotaan, pystyykö Väinö korjaamaan. No pystyyhän. Tuliko se sieltä jo vähän silleen masentue? Että en sano, että masentue, mutta sanotaan, että en ole yllättynyt, mutta olen vakuuttunut. Joo, se on hyvin sanottu. Aivan, se oli slice-arvoinen suoritus. No, kyllähän, ja toinen putke. Joo. Kyllä nyt alkaa olemaan maha täynnä tuolla Väinöllä. Joo, siinä on Väinöllä enemmän pizzaa kuin ehtii nuori mies syömään. Ja Kristianilla myöskin hieno pöytällä. Joo. Todella huikea suoritus oli kyllä tällä väylällä kuoksella. Että en nähnyt, kun siellä pyöriskelin ja kävin kahtelemassa noita heittoja, niin en nähnyt kenenkään heittävän vastaavanlaista. Että joo. Huikeasti tarvii tehoja tuohon heittoon. Ja sitten tosiaan Niklas valitettavasti joutui sitä paarin nostelemaan samoin kuin Juho. Ja näin ollaan 16 pelattu ja kaksi jäljellä ensimmäistä kierrosta. Joo, ja nämä kaksi viimeistä ei ole kovin pahoja väyliä. Että. Hei, kato, sehän Rauli. Katos, mitä sinä sillä teet? Ei minä tiedä, miten se minä olen tuolla. Aivan. SM-kisoja pelaamassa. SM-kisoja pelaamassa. Ja tämä 17 väylä on hieno heitto. Siis joo. Alamäkeen heittää ja jotkut heittää tässä driveri, jotkut heittää putteria ja mitä tahansa siltä väliltä voi tapahtua. Joo, en tiedä kyllä ketkä heittää driverin tähän, mutta ne annettakoon heille. Tämä joka tapauksessa on hirvittävän mukava heitto heittää. Ja tuo korihan on siis montun pohjalla jälleen kerran täällä, semmoinen pikku suppa siellä ja sen supan pohjalla kun on, niin sinne ei haittaa vaikka vähän pitkäksi liipasiskin tuon sen takarinne ottaa sen vastaan. Nyt kun väistää vaan näti, ei väistänyt näti. Mutta putille. Putilla ollaan ja ei ole varmaan kuin 12 metriä. Niin hyvää voi sanoa Väinön kohdalla, että ei ole varmaan kuin 12 metriä. Tähänkin mennessä laittanut putit niin huikealla prosentilla sisään. Kristianilla näytös olevan ihan putterikourassa. Ja miksipä ei? Ei kuin Roki kolme. Ei Roki. Joo, DX-Roki. DX-Roki. Vanha kunnon DX-Roki ja siellähän se on. Se on hyvä. Ja se nimenomaan hyödyntää vastarinteen tuossa. Jarruttaa tuon lähestymisen. Joo, tämä on. Kiitos. Niin kuin pääsinkö sanomasta, että tämä on hirveän mukava heitto. On. Alamäkeen heittäminen ylipäätään on kiva. Joo. Ja sitten Juho. Tarvitsi pikkusen vakautta lisää tuohon kiekkoon, koska no sieltähän se tuli. Mekaninen feidi. Sieltähän se tuli. Se oli sopiva vakaus just. Aivan hyvä. Se oli hyvä kiekkovalinta. On, ehdottomasti. Se ei, ei vaan tuo alku näyttänyt siltä, että siinä olisi noin jyrkkä feidi ollut. Mutta ja niin, joo, pitää paikkansa. Mutta se oli vissi, en nyt nähnyt mikä kiekko oli, mutta feidinumero taisi olla kuitenkin jotain 204.
Ja Niklas samanlaista heittoa hakee kuin Juhokin tuohon, mutta tota, siinä ei ollut selkeästikään tarpeeksi vakaa. Joo, mutta tasankorin mitalla ja Alamäkeen pääsee puttaamaan. Ja tosiaan ensimmäisenä puttaamassa nyt sitten meillä Väinö. Ja Väinö on niukasti tuon kympiringin ulkopuolella tässä. Ja katsotaan, onnistuuko Väinö jälleen kerran meidät vakuuttamaan. Niin kuin siis, jos tässä olisi joku muu, niin mä sanoisin, että ne ei se varmaan mene. Mutta melkein meni. Niin. Mutta kun kyseessä on Väinö, niin tuossa tulee semmoinen tunne, että tämä varmaan menee. Niin. Joo, siis kenelle tahansa muulle tuo on semmoinen putti, joka menee kerran kymmenestä. Niin, kyllä. No, eipä mennyt nyt tällä kertaa Väinölläkään. Sen sijaan Niklas pistää tosi komea, aika leveästä haarasta. Oli erittäin hieno putti ja terävä. Kyllä. Välillä on tosi vaikea generoida voimaa tuohon puttiin silloin, jos olet noin leveässä haara-asennossa. Se pitää kokonaan niin kuin ylävartalolla tehdä toi. Joo, kyllä. Se ottaa hyvin paljon sitä tehoa pois, kun oikein levität sinne. Myös Christianille hieno birdie ja Juholle kanssa. Olisi semmoinen tarjolla. No ainakin vähintään tarjolla. Kyllä nyt haluaisin uskoa, että SM-kisassa videokortilla olevat pelaajat laittaa tämmöistä 3 metrin sisään. Niin, niin minäkin haluaisin uskoa, mutta ne eipä mitään. Onpa mennyt tässä nyt nähty kyllä kaikennäköistä. Kaikennäköistä on tapahtunut. Ja Väinö ottaa paarin siitä. Ja kuten Pro Tourilla, niin myös SM-kisoissakin 17 väylän jälkeen aina arvomme meidän Patreon-jäsenten kesken yhden kiekon. Halutaan tällä tavalla kiittää meidän Patreon-jäseniä siitä, että olette olleet mukana tässä meidän Frisbee Golf-videoiden tekomatkalla. Kiekon ovat lahjoittaneet Prodigy Disc Europe ja sen on allekirjoittaneet sitten, tai nimmaroineet nämä meidän pelaajat tässä videolla. Ja Ilmari Hilippilä voittaa tämän. Hei, mutta kohdat suuret onnittelut Ilmari Hilippilälle. Joo. Ja sinulla tullaan olemaan yhteydessä tuon Patreonin kautta sitten. Ja kiitokset kaikille Patreon-jäsenille vielä. Väylä 18 on tällä, niin kuin kaikilla muillakin radalla, viimeinen rata, viimeinen väylä. Joo, ja tämä on minusta, niin kuin täällä on hieno avausväylä, mutta täällä on myös hieno lopetusväylä. Kyllä. Ja vaikea. Kyllä, tässä on mahdollisuuksia on monenlaisia. Että hurjimmat voi yrittää jopa tuonne ihan eagle-putille. Mutta todennäköisesti haetaan tuonne tasaiselle mäen päälle. Ja hurjista puheen ollen. Tämä ei ole kyllä tasaiselle mäen päälle. Nyt haetaan korille asti. Ja on todella hyvä heitto ja tuo puu on ehkä 25 metriä korilta. Joo, jotakuinkin. Eli nyt siihen jäi Kristianen nyt noin 20 metrin putti eagleen. Birdie voidaan sanoa aika saletiksi tosta. Joo, aika. Ellei nyt jotakin hassua tapaa. Siinä on auttia oikealla, siinä on auttia vasemmalla, takana, sivulla, ylhäällä. Tuo oli hurja heitto kuoksalta. Ja se olisi muuten ollut ilman tuota osumaa, se olisi ollut korilla. Tai jopa takana pitkä. Hyvin mahdollista, hyvin mahdollista. Juholla lipuu tuonne vasemmalle, mutta ilmeisesti ei aivan auttia asti kuitenkaan. Ja sieltä on vielä mahdollisuus palata itsensä tuonne korille sitten birdia puttaamaan. Katsotaan sitten seuraavaksi Niklaksen avaus. Tämä nyt kääntyy hirvittävästi liikaa ja jos ei maailmansuunta skippiä tulee, niin ja, ei tuli ihan se. Se no, oli. Niin. Minä olin jo sanomassa, että tämä on tuolla kisakeskuksen pihassa, mutta eipä ole. Ei ollut. Mutta se jäi heti tuon havupuun taakse tuossa ja siitä voi olla vähän kinkkistä pelata, mutta se on niin lähellä koria, että kinkisekin temput pitäisi onnistua. Kyllä, kyllä eiköhän se sieltä Niklaksella onnistu, että minä kirjoitan jo Kuoksalle ja Niklakselle birdintelle päälle. Eikö Kuoksalle aina kakkosta? Lähtisikö se hakemaan semmoista? Paha mennä sanomaan. Väinökin lähtee hakee kanssa hakemaan isoa haiseria tuolta kaiken. Ja tosi oikeutta. Ja mihin se osuu? Se osuu johonkin ja sitten se katrollasi. Ja siellä taas spotteri näyttää vihreätä lippua ennen kuin näki, mihinkä kiekko todellisuudessa pysähtyy. Ei pidä spotterin tehdä semmoista. Ei pidä spotterin. No. Älä naissa ennen kuin ländää. Kyllä. No, mutta Juho pelasi tämmöisen
vähän rennomman putteriheiton tuonne, josta haetaan sitten vaan isoa haiseria tuohon, mihin se meni? Jonnekin korin äärelle. Jonnekin semän korin äärelle. Meinasin sanoa, että tuohon korille, mutta kun ei näkyy näkiekko. Ja Väinö joutuu tosiaan heittämään kolmosta nyt sitten tästä autorajalta. Matkaa on korille yli 25 metriä. Tuossa nähdään myöskin, mihinkä tuo Niikkasen kiekko oli päättynyt. Se oli kirjaamiset tuolla kuusen sisällä. Vähän oli... Väinö jätti kyllä yllättävän kehno oli tuo lähäri. Joo, mutta eiköhän siitä hoijata paari pois. Ja... Joo. Kinkin siitä tempusta puheen ollen, niin Niklas... Oli se kyllä oikeasti aika paha paikka. Oh. Ja Niklas suorittaa sen... Aivan fantastisesti. Se on lähes sisään. Joo, lähes pönttöön heitti. Ja nyt sitten nähdään Kristian Kuoksa puttamassa Eagleä väylälle 18. Ei nähty. Tämä oli kyllä ihan vaan heitetään korin. No niin olikin. Vähän ehkä pettynyt. Olisi tosta... Oisen se mukava ollut nähdä semmoinen. Niin. Mutta siinä on kyllä se autti hyvin lähellä ja tässä on vielä 4 kierrosta jäljellä, niin kannattaako sitä riskeerata? Niin nostobirdi on kuitenkin. Nostobirdi. Juho valitettavasti puttaa ohite siitä ja nyt sitten Juholle on paari luvassa tuolta putilta. Väinön paarputti on tässä. Ja sinne. No joo, vähän, ei mitään. Vähän niukka, mutta kuitenkin riittävä. Ihan nämä viimeiset väylät, niin pikkusen semmoista hapuilua tuli Väinön peliin. Joo, mutta aika vähän. Hyvin vähän, mutta niin verrattuna siihen täydelliseen alkuun. Joo, niin ehdottomasti. Oli hurja. Ja sittenhän se on, kato, kierros ohi, niin aurinko rupesi paistamaan. No niin. Nyt onkin hyvä sitten siirtyä jakamaan nimmareita tässä vaiheessa. Joo. Siitä Juhalle paari valitettavasti korttiin. Joo. Vähän meni putti ohi itse. Birdiputti siis. Ja... Niklaksella birdiputti siinä tarjolla myöskin vielä. Joo, ei pitäisi olla nostoa kovin paljon kummosempi. Ja niin kuin sanoin, että minä kirjoitin Niklakselle tämän joni parempi laittaa. Ja tosta noin. Hyvä. Ja eiköhän Kuoksokin tämän hoi. Ja voidaan todeta, että väylä 18 ei kukaan ottanut ensimmäisellä kerroksella Eagleä. Joo, tuo Kuoksan avaus olisi varmaan ollut ensimmäinen niistä, jos se olisi mennyt hienosti. Kirjaimellisesti, koska kukaan ei ottanut. Niin, kyllä. Ja näin, ensimmäinen kierros vuoden 2021 Frisbeegolfin SM-kisoista on pelattu. Ja meillä on tässä videolla jaetulla ykkös siellä pelannut Väinö Mäkelä. Aivan siis... Huikeata golfia oli Väinöltä. Kyllä. Ja aivan tosissaan haetaan sitä kultaista mitallia nyt. Ja tosiaan Kristian Kuoksa, Niklas Antila 6 alle, sillä pääsevät jaetulle 20 sijalle ja Juho Parvenen -3 tuloksella jaetulla siellä 50. Joo, ja ei tässä ole vielä 4 kierrosta. Mitä ei ole menetetty. Kyllä. Se on tuo 6 alle kierros on juurikin semmoinen minimisuoritus näissä. Että ne jokaiselle voi sattua se näistä kärkiheittäjistä. Kyllä. Ja tässä nähdään top 15 ensimmäisen kerroksen jälkeen. Paljon tuttuja nimiä siellä. Ja näin keskisuomalaisena aina tietysti lämmittää nähdä monta keskisuomalaista nimiä siellä. Joo. Ja tietysti vähemmän enää nykyään yllättää nähdä keskisuomalaisia nimiä siellä. Ja tästä nähdään myöskin, että kun meille tulee kuvattavaksi tuo kärkinelikko, kärkiheittue tuohon toiselle kerrokselle. Siellä on Väinö Mäkelä, Joonas Aalto, Mikael Hämiä ja Pyry Joutsen. Aivan siis mahtava kortti on taas tulossa. On. Ja hyvin pelanneet ensimmäisen kerran. Aivan 11 siis ja 10 mahtavaa alle heittämistä. Kiitoksia kaikille, kun katsotte tämän videon. On luvassa vielä näitä videoita kaikilta 3 viimeiseltäkin kierrokselta meidän kanavalla. Minä olen Hiltusen Arttu, mulla oli mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. Ei muuta kuin hyviä heittoja.